Eduskunnan täysistunto toimitetaan nimenhuuto. Valtioneuvosto on 20. helmikuuta antanut hallituksen esitykset 10-14 näiltä valtiopäiviltä. Eduskunnalle ovat saapuneet vastaukset 15 kirjalliseen kysymykseen. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu, edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, hyvät edustajakollegat ja muut paikalla olijat. Sähköinen aseluparekisteri pitäisi kyllä saada lopulta valmiiksi. Meillähän on pitkään valmisteltu Odottakaa hetki. Joo, olkaa hyvä. Pitkään valmisteltu asetietojärjestelmän sähköistä asiointia, ja tämän sähköisen asioinnin myötähän esimerkiksi aselupien hakeminen voisi jatkossa tapahtua internetistä eli sähköisen kanavan kautta. Ja tämä uudistus on lykkääntynyt jo useamman kerran. Alun perin lupaa piti voida hakea sähköisesti joulukuusta 2018 alkaen. Tätä aikataulua lykättiin seuraavan kerran tämän vuoden maaliskuuhun, ja nyt on käynyt selväksi jo reilusti ennen tuota päivämäärää, että tämäkään aikataulu ei pidä, ja sen takia meillä on ollut eduskunnassa käsittelyssä seuraava lykkäys, jolla jälleen tätä palvelua ollaan eteenpäin siirtämässä. Me kävimme tästä asiasta erittäin hyvän keskustelun täällä useampien kollegoiden kanssa, muun muassa ampumaradoista, aseluvista, reserviläisammunnasta, metsästyksestä ja monesta muusta, ja silloin esille nousi hyviä huomioita, joita meidän aselainsäädännössä ja sen lupaprosesseissa pitäisi pystyä sujuvoittamaan ja uudistamaan. Myös ministeri Ohisalo oli silloin paikalla, ja olin itse tyytyväinen, että hän otti meidän aseharrastajien ja metsästäjien huolet esille tai huomioon ja lupasi niihin kiinnittää jatkossa huomiota. Yhtenä esimerkkinä vaikkapa se, kun ostamme uuden aseen ja ostan sen aivan virallisesta aseliikkeestä, niin minun täytyy käydä näyttämässä tuo ase poliisiasemalla tietyssä tarkasti määritellyssä aikaikkunassa ja tarkasti määrättynä kellon aikana, mikä yleensä tarkoittaa sitä, että ihmisten täytyy olla työpäiviä pois, että he voivat tämän näytön hoitaa. No, itse sain sitten palautetta, että no eikö nyt kansanedustajien pitkillä lomilla niitä ehdi näyttää. No, näin varmasti me ehdimmekin, mutta meillä onneksi tätä lainsäädäntöä ei tehdä kansanedustajia varten, vaan tavallisia suomalaisia metsästäjiä, ampumaharrastajia ja reserviläisiä varten. Ja sen takia itse pidän tätä esillä tänäänkin. Sähköisen käsittelyn mahdollistava järjestelmä on lopulta toteutuessaan myös merkittävä edistysaskel meille ammuntaa harrastaville. Ja siinä yhtenä tärkeänä asiana on se, että esimerkiksi ampumataitojen omaehtoista ylläpitoa voisi rekisteröidä tai kertoa tänne sähköiseen järjestelmään. Ja yksi mielestäni varsin hyvä huomio, kun luin näitä lausuntoja, joita tästä esityksestä on annettu, niin Reserviläisliitto ihmetteli sitä, että miten tämä sähköiseen järjestelmään siirtyminen todennäköisesti esityksen mukaan olisi edelleen nostamassa hintoja, eikö sähköisen järjestelmän ennen muuta pitäisi niitä olla mieluumminkin laskemassa. Mutta tämä harrastuneisuuden todentaminen on yksi asia, jonka takia halusin vielä tänään oman puheenvuoron pitää. Se on tärkeää, että metsästäjät, mutta ampumaharrastajat, reserviläiset voivat jatkossa ilmoittaa, kun tämä rekisteri joskus saadaan toimintaan, niin nämä tiedot tänne itse. Mutta sitten sain yhden palautteen,
joka on jälleen todistus siitä, että näitä meidän täysistuntoja asiaan vannoutuneet ihmiset seuraavat. Minulle perheenisä Pirkanmaalta lähetti sähköpostin, jossa hän kertoi harrastavansa rata-ammuntaa ja urheiluammuntaa, myös harrastavansa SRA:ta eli sovellettua reserviläisammuntaa, ja hän on hakenut lupia näihin aseisiinsa. Ja hän toteaa tässä, että lainaus, olen toimittanut hakemuksen täydennyksiä lokakuun alkuun mennessä. Ja hän kirjoittaa tätä sähköpostia 20. helmikuuta. Nyt on mennyt yli puoli vuotta hakemuksen jättämisestä ja melkein 5 kuukautta luvan täydennyksen jättämisestä. Luvista ei ole kuulunut vieläkään mitään. Poliisin sivuilla ilmoitetaan lupaprosessin kestoksi 1 kuukausi ja haastattelun kanssa 1,5 kuukautta. Hän kertoo ollensa yhteydessä myös lupavastaaviin, ja sieltä oli kerrottu, että lupajono on helposti jopa 1,5 vuotta. Hän totesi, että tämä on kohtuutonta, ja olen palautteen antajan kanssa täysin samaa mieltä. Ja hän kertoo myös siitä, että lupa-asiassa kesto ei ole ainoa ongelma. Hän kertoo, kuinka esimerkiksi hakemuksen liitelomakkeita on hukkunut matkan varrella, niitä on pitänyt toimittaa uudemman kerran, ja tässä yksi hyvä esimerkki siihen, että kyllä nämä täytyy saada sähköiseen järjestelmään tulevaisuudessa, että ne pysyvät siellä mukana, ja tietysti pystymme tätä kautta tietämään, mitä me harrastamme ja minkälaisia aseita kullakin metsästystä tai reserviläistoimintaa tai ampumaurheilua harrastavalla on käytössä. Mutta huoli on se, että järjestelmä lykkääntyy jälleen useamman vuoden, ja huoli on myös se, että poliisin resurssit ovat riittämättömät, ja tässä yhtenä toimivana kevennyskeinona olisi tuo minun esille nostamani malli, missä aseita ei käytäisi enää näyttämässä poliisille kuin niissä tapauksissa, kun kauppaa tehdään yksityishenkilöiden välillä. On aivan turha tehdä tällaista byrokratiaa silloin, kun ase hankitaan luvanvaraiselta aseiden myyntiliikkeeltä. Edustaja Autto. Arvoisa puhemies, edustaja Heinonen tuntee tämän asian hyvin, ja hän puhui myös asiasta erittäin hyvän ja perustellun puheenvuoron, eikä siihen ole paljon lisättävää. Sen verran ehkä kuitenkin haluan myös omasta puolesta sanoa, että ampumaharrastus ja esimerkiksi metsästykseen liittyvä ammunta, reserviläistoiminta ovat meille suomalaisille erittäin tärkeitä asioita, ja siksi on tietysti tärkeää, että se sääntely, jota asiassa tehdään, ja se hallinto, joka näihin asioihin liittyy, ovat kansalaisten näkökulmasta sujuvaa ja luotettavaa ja tarkoituksenmukaista. Ja tässä mielessä haluan paitsi yhtyä näihin edustaja Heinosen esittämiin näkökulmiin, mutta toisaalta myös hänen esiin nostamiin huoliin hallinnon toiminnasta, niin kiittää myös hallintovaliokuntaa siitä, että hallintovaliokunta haluaa kuitenkin tämän sähköisen järjestelmän käyttöönotossa huolehtia siitä, muun muassa tällä nyt sitten tässä toisessa käsittelyssä eduskunnalle esitettävässä lausumassa todeten, että tämä järjestelmä tulee olla todella viimeisen päälle kunnossa siinä vaiheessa sitten, kun tämä uusi laki 25 pykälä astuu voimaan, jotta sitten aseharrastajat ja ne, jotka tätä uutta järjestelmää käyttävät, niin voivat luottaa siihen, että heidän asia tulee oikein käsitellyksi, eikä siirtymävaiheesta aiheudu minkäänlaista turhaa hämmennystä ja epäluottamusta näin tärkeässä asiassa. Tässä mielessä hallintovaliokunta on tehnyt hyvää työtä, ja voimme varmasti tämän mietinnön hyvillä mielin yhdessä hyväksyä. Edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, tuossa ensimmäisessä käsittelyssä todellakin paljon keskusteltiin tästä sähköisen lupaprosessin nopeuttamisesta ja siitä, kuinka monet toivovat, että asia olisi jo hoidettu. Tuossa viime syksynä tein puolustusministeri Kaikkoselle kirjallisen kysymyksen liittyen näihin ampumaratojen sijaintiin ja myöskin siihen, että millä tavalla reserviläisten ampumarataharjoittelu voidaan turvata eri puolilla
Suomea ja tietenkin riittävät resurssit ylipäätänsä reserviläisjärjestöille. Meidän täytyy muistaa, että meillä Suomessa kuitenkin meidän puolustus nojaa tähän reservin omaehtoiseen harjoitteluun, ja siinä mielessä tämä kattava ampumarataverkosto on myöskin niin kuin eri puolilla Suomea tärkeä. Totta kai meillä sitten myöskin ampumaurheilijat tarvitsevat näitä ampumaratoja, ja meillä on monissa kunnissa on erilaisia ympäristö- ynnä melu- ynnä muihin liittyviä normeja, niitä on tullut lisää, ja osa niistä on saattanut vaikuttaa siihen, että nykyisillään käytössä olevat ampumaradat eivät välttämättä sitä ole tulevaisuudessa. Mutta kuten nämä ampumaseurat ja maanpuolustusjärjestöt ovat tuoneet esille, niin he ovat tyytyväisiä siihen, että puolustusvoimat ovat myöskin avanneet niitä omia ampumaratapaikkoja, jos se heidän oma käyttötarpeensa ei ole ollut niin suuri, ja myöskin, että ne viranomaisluvat sillä alueella ovat sen sallineet, niin näitä on voitu avata myöskin näiden ampumaseurien ja maanpuolustusjärjestöjen käyttöön. Ja tällaista, voisiko sanoa, niin kuin monipuolista monikäyttöä, niin sitä toivoisi, että sitä pystyttäisiin niin kuin alueellisesti harkitsemaan ja sitä kautta varmistamaan se, että on todellakin käytössä sitten näitä ampumaratoja riittävästi niin ampumaurheiluharrastajille kuin myöskin sitten reserviläistoimintaan. Edustaja Räsänen. Arvoisa herra puhemies, ampuma-aselainsäädäntöön liittyviä kysymyksiä käsiteltiin silloin omana sisäministeri aikanani runsaasti, ja myös tämä asetietojärjestelmän kehittäminen oli sellainen hanke, jota laitettiin vireille. Aseluvathan olivat aikoinaan poliisilaitosten käsikortistoissa, ja niiden kokoaminen sähköisiin järjestelmiin on vienyt todellakin kauan, ja tämä sähköisen asetietojärjestelmän kehittäminen, joka on erittäin tarpeellinen kaikkien osapuolten kannalta, on todellakin vienyt kyllä yllättävän pitkän ajan. Ja olen tyytyväinen siihen, että hallintovaliokunta on selvästi hyvin huolellisesti tähän aiheeseen paneutunut ja myös ihan yksimielisesti korjasi tätä hallituksen esitystä tuomalla esiin sen, että tämä sähköisen asioinnin mahdollistava asetietojärjestelmä ei tulisi olemaan käytössä säännöksen ehdotettuna voimaantuloaikana 1.6.2020, ja sen takia sitten pidettiin tarkoituksenmukaisena lykätä sähköisen asioinnin aloittamista siihen saakka, kun tuo uusi asetietojärjestelmä on kokonaisuudessaan käytössä. Hiukan ihmettelen sitä, että tätä ei ministeriössä oltu ajateltu riittävän pitkälle, mutta hyvä, että eduskunta on tässä tehnyt huolellista työtä ja näin varmistanut, että käytäntö myös pysyy sitten näiden pykälien kanssa linjassa. Ja tämähän ongelma liittyy laajemminkin valtion ICT-hankkeisiin. Niihin kohdistetut aikataulutoiveet ovat hyvin monelta osin pettäneet ja aina siirtyneet eteenpäin. Ja tässäkin näemme sen, miten jatkuvasti on tullut viivästyksiä niihin tavoitteisiin, jotka on asetettu. Edustaja Lindén. Arvoisa puhemies, kävimme tästä todellakin muutama päivä sitten perusteelliseen keskusteluun, ja olen myös hallintovaliokunnan jäsen, jossa tämä asia käytiin huolella läpi. Pyysin puheenvuoron vain ja ainoastaan nyt sen takia, että minua alkoi kiinnostaa se, että mistä tämä asia nyt tosiasiassa on kiikastanut, ja kuten kaikki tiedämme, niin digihankkeissa tai ICT-hankkeissa on yleensä aina tilaaja, tässä tapauksessa oli Poliisihallitus, ja tuottaja, tässä tapauksessa oli CGI, joka on suuri kansainvälinen tietotekniikkatalo, 78 000 työntekijää maailmanlaajuisesti ja 3800 henkilöä Suomessa. Olen keskustellut molempien niin sanottujen osapuolten kanssa, ja minulle muodostui semmoinen käsitys, että kyllä tässä ongelmat oli enemmän täällä tilaajan eli määrittelijän puolella, kun koko ajan tuli uusia toiveita, ja tämä on sillä tavalla monitahoinen. Tässä on asekauppa mukana, tässä on yksittäiset kansalaiset, tässä on poliisi, tässä on monta tahoa.
sen prosessin aikana koko ajan esitettiin uusia ja uusia tavoitteita ja toiveita tälle, ja siinä vaiheessa sitten huomattiin, että asetetut budjetit ja asetetut aikataulut ryhtyvät pettämään, ja niin sanotusti pöytä laitettiin puhtaaksi, ja sen jälkeen se asia sitten palasi tänne uusien aikataulujen takia meille päättäjille, ja on palannut jo kaksi kertaa, ja jos oikein huonosti menee, niin palaa vielä kolmannen kerran, mutta en nyt lähde tässä semmoisia ennakoimaan. Kiitoksia. Edustaja Niemi. Arvoisa herra puheenjohtaja, kuten edustaja Lindén juuri mainitsi, itse toimin aikaisemmin poliisin lupapalvelussa näitäkin asioita hoitamassa, ja tämä on kyllä valitettava tosiasia, että osaltaan poliisihallituksessa tuli todellakin koko ajan lisää näitä vaatimuksia tähän asiaan, ja toivottavasti tämä nyt saadaan vihreän viimein maaliin. Tämän vuoden lopulla olisi toivottavaa, koska tämä on aika ikävä tilanne tällainen huomata, että jotakin hyvää asiaa valmistellaan ja sitten siihen tulee mutkia matkaa. Ja kuitenkin haluaisin muistuttaa myös siitä osiosta, että vaikka saadaan toimiva asetietojärjestelmä, niin poliisin henkilömitoitus lupapalveluissa on kuitenkin alimittainen, jos ei siellä ole kukaan käsittelemässä näitä asetietojärjestelmään tulevia tietoja ja ostopyyntöjä, hankintalupia ynnä muita, niin se jarruttaa silti aseharrastusta. Ja tässä edustaja Heinonen mainitsi tämän, että aseliikkeestä ostettu ase ei tarvitsisi käydä poliisilla esittelemässä. Mä olen siitä kyllä eri mieltä. Samalla tavalla mun mielestä tulee esitellä yksityiseltä tai aseliikkeeltä ostettu ase, koska tässä kuitenkin poliisille esittelyssä käydään läpi myöskin säilytyssäännöt ynnä muut tämän ostetun aseen suhteen. Tämmöiset huomiot, kiitos. Edustaja Talvitie. Arvoisa puhemies, on kyse tosiaan ampuma-aselain muutoksesta, ja kuten taisin lähetekeskustelussa ja ensimmäisessä käsittelyssäkin todeta, niin on valitettavaa, että ollaan siinä tilanteessa, että tämä sähköinen käsittely ei tule voimaan nytkään. Mutta tuossa hallintovaliokunnassa, missä tätä asiaa käsiteltiin, niin todettiin ne samat, mitkä on todettu monissa muissakin osissa meidän valtion ICT-ratkaisuissa, että on tärkeää, että tiedetään, mitä tilataan, jotta voidaan sitten oikeasti saada sitä, mitä tilataan. Ja edustaja Lindén nosti tuossa tärkeän asian esiin, eli sen, että mitä määritellään. Kun täällä tehdään lainsäädäntöä ja määritellään asioita meidän sähköisille palveluille, on kuitenkin tilanne se, että sitä sähköisen palvelun ostoa ei voida laittaa eteenpäin ennen kuin lainsäädäntö on täällä tehty. Ja se tavallaan tuo niitä haasteita siihen, että lainsäädäntövaateet saattavat olla joissain tilanteissa liian raskaita tai liian yksityiskohtaisia siihen, mitä odotetaan ja oletetaan näiltä sähköisiltä. On sitten kyse lupapalvelu tai rekisteri tai sairaanhoito, terveydenhoidon puolen järjestelmä. Ja tämä on sellainen asia, johon meidän on yhdessä syytä kiinnittää myöskin huomiota ja kuuluu ministeri Paateron vastuualueelle hallituksessa. Edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, pitkän linjan aseharrastajat, joilla on pitkä kokemus aseiden käsittelystä ja harrastuksesta, niin ovat aiemmin arvostelleet aselupaprosessien hitautta ja kankeutta. Ja myös poliisin harvenema toimipisteverkosto tuo tähän oman haasteensa, kun hakemuksia jätetään. Ja sitten tietysti oston jälkeen se ase pitää luonnollisesti käydä esittämässä, jotta kyseessä on, voidaan varmistaa, että kyseessä on juuri se ase, jota lupa koskee. Sähköinen aseluparekisteri edistää tätä sähköistä asiointia ja varmasti siltä osalta jouduttaa tätä prosessia ja helpottaa sitä, mutta niin kuin edustaja Niemi tuossa toi esille, niin on myös varmistettava, että poliisilla on riittävä resurssointi sitten käsittelemään näitä aselupahakemuksia. Edustaja Huru. Arvoisa herra puhemies. Edustaja Heinonen toi esiin hyvin käyttäjiltä tullutta palautetta. Sitä olisin omalta osaltani halunnut täydentää myös siltä osin, että kun uudistus aikanaan tulee, niin myös lain tulkinta olisi joka puolilla maata samanlainen, koska nykyään kuuluu sitä, että tietyltä alueelta ei kannata hakea lupaa, vaan hakee sitä toisesta piiristä. Tulkinta on erilaista.
eli että se huomioitaisiin myös siinä. Ja muutenkin kokisin, että lähtökohta tälle uudistukselle tulee olla viranomaisten työn helpottamisen ja luotettavuuden lisäksi laillisen harrastajan parempi palvelu. Kiitos. Keskustelu on edustaja Räsänen. Herra puhemies, nykyinen asetietojärjestelmä otettiin siis käyttöön vuonna 2012 ja nämä järjestelmällä tuotettavat päätökset arkistoidaan edelleenkin paperisessa muodossa. Ja on aivan totta, että tätä viestiä tulee aseharrastajilta ja luvanhakijoilta, että lupakäytännöt vaihtelevat poliisilaitoksesta toiseen ja niissä on ollut myös tietynlaista joustamattomuutta, johon odotetaan tämän sähköisen järjestelmän tuovan merkittävää helpotusta. Nämä hankkeen kustannukset, kokonaiskustannukset sekä myös sitten ylläpitokustannukset, ne on arvioitu, ministeriö on arvioinut, mutta selvästi tästä valiokunnankin mietinnöstä käy ilmi se, että on edelleenkin epävarmaa se, että mitkä ne lopulliset kustannukset sitten tulevat olemaan, kunhan tämä sähköinen asetietojärjestelmä saadaan käyttöön. Tietenkin aseharrastajien ja aseluvan hakijoiden kannalta paitsi tämä joustavuus on tärkeää, niin on myös se, että hinta ei nouse kohtuuttoman korkeaksi. Keskustelu jatkuu. Eduskunnan puhemiehen tehtäviä ei kuulu hoputtaa edustajia, mutta sen saan sanoa, että mikäli tämä ilmeisesti yksimielinen laki halutaan maaliskuun ensimmäinen päivä voimaan, se pitää saada tässä istunnossa päätökseen. Edustaja Piirainen. Arvoisa puhemies, en halua pitkittää tietenkään tätä käsittelyä, mutta mielenkiintoinen heräsi tähän keskusteluun sen takia, että kun kunnissa ja valtiolla tehdään tietojärjestelmäuudistuksia, niin ne ei taho onnistua kerralla, että sitä koko ajan tulee uutta tietoa ja tämä on ongelmina myös kunnissa ja tässä on yksi näkökohta siihen, että täytyisi olla hyvinkin tarkat tiedot, että mitä sillä järjestelmällä halutaan tehdä ja tuottaa, niin sen jälkeen sitten varmasti tämäkin järjestelmä tulee toimivaksi, että kannattaa koko valtio tai yleensä julkisen sektorin puolella kehittää näitä järjestelmiä. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esityksen 101 viime valtiopäiviltä sisältyvät 1-4 lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Eduskunta hyväksyy mietintöön sisältyvän lausumaehdotuksen. Asia loppuun käsitelty. Osittain ainoaan, osittain toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Ensin päätetään liikenne- ja viestintävaliokunnan mietinnön 1/20 pohjalta ainoassa käsittelyssä sopimuksista ja sitten toisessa käsittelyssä lakiehdotuksista. Keskustelu. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esityksessä 106/19 tarkoitetut sopimukset. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 106/19 sisältyvät ensimmäisen ja toisen lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia loppuun käsitelty. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään liikenne- ja viestintävaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Jokinen. Arvoisa herra puhemies, tässä lakialoitteessa esitetään, että laki liikenneturvallisuusmaksusta annetun lain 4 pykälää muutettaisiin niin, että liikenneturvallisuusmaksun määrä olisi 1,5% vakuutusmaksutulosta. Liikenneturvallisuusmaksun prosenttiosuutta ehdotetaan nostettavaksi siksi, että voidaan varmistaa lakisääteisen liikenneturvallisuustoiminnan rahoitus. Lain mukaan liikennevakuutusyhtiöltä kerätään veroluonteista liikenneturvallisuusmaksua, jonka määrä on 1% pakollisten liikennevakuutusten vakuutusmaksutulosta. Vastaavasti valtion talousarviossa osoitetaan määrärahan tieliikenteen turvallisuuden edistämiseen. Liikenneturvallisuusmaksuna kerätty rahamäärä on pienentynyt voimakkaasti viime vuosina jopa viidenneksellä. Tavoitteena on, että liikenneturvallisuusmaksuna kerättävä raha vastaisi lakisääteisen liikenneturvallisuustyön rahoitustarvetta. Arvoisa puhemies, valmisteilla
Vuonna 2016 valmistetulla säännösmuutoksilla liikenneturvallisuusmaksu muutettiin veroluonteiseksi maksuksi ja vastaavasti talousarviossa osoitetaan rahoitus tieliikenneturvallisuuden edistämiseen. Liikenne- ja viestintävirasto jakaa tuon rahoituksen hakemuksen perusteella liikenneturvallisuustyöhön. Tuolloin hallituksen esityksen perusteena oli, että tavoitellaan nimenomaan liikenneturvallisuustyön jatkuvuutta. Ja tällä viitattiin liikenneturvan liikennevakuutuskeskuksen onnettomuustutkintainstituutin ja Ahvenanmaan maakunnan liikenneturvallisuustyöhön. Lakia valmisteltaessa arvioitiin, että maksutulo lisääntyisi. Arvio oli kuitenkin virheellinen ja liikennevakuutuksen maksutulo on vähentynyt voimakkaasti vuodesta 2016. Jo vuonna 2017 maksutuloon perustuva liikenneturvallisuusmaksu väheni 9 miljoonasta 7,7 miljoonaan ja vuoden 2020 talousarviossa maksutulo oli vähentynyt enää 7,3 miljoonaan. Ennakkotietojen mukaan maksutulon aleneva kehityssuunta jatkuu edelleen. Liikenteen ja ajoneuvon määrät eivät kuitenkaan ole vähentyneet, eikä siten liikenneturvallisuustyön tarve ole vähentynyt. Nykytilanteessa liikenneturvallisuusmaksukertymä ei ole riittänyt kattamaan lakisääteisen liikenneturvallisuustyön tarvitsemia vakiintuneita resursseja. Vuoden 2019 talousarviossa ministerit Orpo ja Berner ja vuoden 2020 talousarviossa ministerit Lintilä ja Marin korottivat liikenneturvallisuustyön määrärahaa suuremmaksi kuin mitä liikenneturvallisuusmaksulla on kerätty. Ja tarkoituksena oli, jotta määräraha on saatu pidettyä lähes edellisiä vuosia vastaavalla tasolla. Tästä ymmärryksestä liikenneturvallisuustyötä kohtaan kiitos edellä mainituille ministereille. Samanaikaisesti kustannukset ovat kuitenkin kasvaneet, joten reaaliset resurssit liikenneturvallisuustyölle ja onnettomuustutkintatyöhön ovat korotuksista huolimatta jo vähentyneet. Lakisääteisen liikenneturvallisuustyön rahoitus ei voi olla kiinni vuosittaisesta keskeisten ministerien hyväntahtoisesta käsiohjauksesta. Turvallisuus on kansalaisten perusoikeus ja se koskee myös oikeutta turvalliseen liikkumiseen ja liikenteeseen. Suomi on asettanut EU:n linjausten mukaiset tavoitteet tieliikenteen turvallisuuden parantamiseksi ja liikenteessä loukkaantuneiden ja menehtyneiden määrän vähentämiseksi. Turvallisuuteen vaikuttavat keskeiset kohdealueet ovat ihminen, kulkuneuvot ja liikenteen infra. Kaikkiin edellä mainittuihin pitää jatkuvasti panostaa ja kattava vahinkoja ennaltaestävä ajan vaatimuksiin ja ilmiöihin perustuva työ pitää varmistaa. Tieliikenteessä turvallisuuden liikkumisen kokemus kuuluu kaikille, siksi tämä lakialoite on tehty. Keskustelu ja asian käsittely keskeytetään. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 25. helmikuuta pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen. Hyväksytty. Mietintö pannaan pöydälle 25. helmikuuta pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 25. päivä helmikuuta kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt.